Pitää varmaan laittaa tätä lamppu kiinni, ettei valot näy tonne kirkon pihaan. Tää on jännä, kun lievästi sanottuna, niin tuolla kellarissa oli parempi ilma kuin täällä. No, täällä tasaisi olla tämä homeinen kirja ja painava sana. Sellainen kuvassa uimahallissa, joka on mennyt pilaan. Onko sitä yritetty sitten jollain pestä ees? Epätoivoista yritystä saada vähän puhtampi ilma tänne. On vaan sitten Gloria läträtty. Loisteputkin lamput on otettu katosta irti ja lyöty tänne. Vanhoja VHS-iä siellä. Bluesbrothersia, joo. Jolla oli tämmönen ala-aste aika. Pääkallo penaaliin. Totta kai. Vanhoja klassikoitako siellä? Ne rakii ykkönä ainakin. Perkulle pohjoilta. Perkulle hoidot. Kenenkäs vihkoja siellä on? Vilman. Jennin. Siellä joku. Janika. Venna. Jonna. Ja vielä Jonna K. Ja ainahan niissä tyttöjen vihkoissa on sydämiä vaikka kuinka. Toinen kaasinen. Siellä joku arvuutellut, että olenko minä nyt ihastunut siihen poika J-vaihtoehtoon vai poika T-vaihtoehtoon? Oi pikkusi. What is here? Iira löytää jotain sormen osoittamasta suunnasta. Jykevä panssariovi, joka on lukossa. Siitä ei kyllä pääse ilman avainta sisään. Sonin laitteita on täällä. Tää on CD-soitin. Taas hyvä. Tällä saa laitettu näitä ääniä ja valoja. Siellä on vaikka minkälaista kytkentää. Tosi päin maanentunut. Nykyisenä HDMI. Suunnistuskartta. Tossa on vähän mielenkiintoinen video. Naida vai palaa? No hätä. Me katsottiin näitä joskus yläasteella. Joko pelasta ice hockey. Täällä on tää anime kummajainen. Se on Iida Pehkosen luonnos. Nää yhdellä illa ihan tylsä. Joudummeko rehtorin kansliaan? Minä menen. Ei Iida menee. Iida menee tottumussyystä. Hei! Tänne käydä vaan 6 kertaa kuukaudessa selätä. Täällä tää ilma kyllä kulkee. At least. Ilmavirta käy. Ahtaita koppeja nää rehtorin luolet. Tässä on voinut olla semmonen hirmuisen iso rehtori seisonut tässä ja näyttänyt sormella kaikkea. Nyt loppuu tuommoinen. Vähän niinku meidän tuo Känni-H-perketti, sillä oli ääni kuin ukkosella. Se ku huuti. Kaikki oli hiljaa. Mut se oli muuten mukava sitten. Sitä ei vaan kannattanut suututtaa. Safe point. Safe point. Mistäs me saadaan tää? Se on jumissa. Ei oo tarpeeksi tilaa muistikortilla. No niin, nyt meidän pitää mennä sitten ihan. Petri, kirjoitit aika jännän tarinan. Raskauden ehkäisystä. Nyt minä soitan teille. Mikähän se voisi olla? Finlandia. Mie sain musiikista 7. Minäkin. Tää hävityksen ja kaiken tavaran määrä, minä toistan vähän itteni, mutta tää on siis ihan vittian älytöntä. Some revenue. Dero, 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 dero. This is the end, you know. Joku on tarvinnut vähän kaidetta tästä ottaa irti vienyt mennessä. Aika mielenkiintoista, että jotakin on kuitenkin kaupungin isät päättäneet ottaa mukka. Tuosta on lähtenyt selvästi semmonen metallinen lavuaari. Täällä löytyy näitä tervehdysviestejä teille kaikille. Oh, hell no! Peten suosikki on Iiralla. Ihan piais. Tuttu kirja, tuo oli itselläkin. Nyt alkaa vasta omassa hengessä vaikuttamaan tämä huono ilma. Nokka vuotta, silmissä vähän tuntuu ikävältä. Joo, varsinkin ikävältä, kun katsoo tätä jälkeen.
Hei, kato, täällähän tää on tää sorsa, miltä pää puuttuu. Joo, ja tuolla on näköjään se sorsa siipi. Siellä on siipi. Siipirikkosta. Hannu Pyykkönen! Meillä on semmonen iskän kaveri, joka meillä käypi aina kylässä ja iskä. Siis se rinnastaa sen tämmösiin mehän lintuihin, että meillä on semmonen lintujulistu tuolla vessan seinässä, niin siinä kun lukko Pyy, niin se on iskä sitten tota lyijykynnellä kirjoittanut sitä Hannu Pyy. Tällähän tämä Peten suosikki itse. Joka paikassa minne ikinä menenkin kuvaamaan, niin aina siellä kohtaan ampiaisen muodossa jos toisessa. Vitja, näitä julisteita piti tehdä niin paljon. Joo. Ihan vaikka mistä aiheesta. Paras, minkä mie tein, oli Puolasta, kun tein kerran. Minä tein Japanin sisällissodasta. Opettaja ei uskonut sitä tarinaa, mutta sitä hävetti ihan hirveästi, kun saatoi huonon numeron ja sitten kun se tarina olikin oikein. Minä tein Victorianista aikakaudesta. 1800-luvun kartta. Itäli. Okei, siitä löytyi hyvä sateenvarja. Lainausmerkeissä hyvä. On se ehkä joskus ollut. Aha. Oletteko te ollut vähän huonoja, kun nyt joudutta erityisopetuksen tänne? Lisää nokkahuiluja. Vieläpä ehjä kuitenkin. Ja mitähän hyötyä tuosta nokkahuilun soitosta edes oli sitten? Joku saanut tota hyvää idea, että myyvänpäs tästä erää nokkahuiluja jokaisen Suomen kouluun, niin saadaan hyvät rahat ja mainostetaan näitä, että nämä on tämmösiä halapoja soittovälineitä, millä jokainen oppii jonkinlaista musiikkitaituruutta ja kielikoulutta. Mistä mahtaisi johtua, että tuota, ruotsin kieli on täällä meidän erityisopetustiloissa? Me ollaan oli tommonen kieli. Niin. No tää on sitten niin tuota, Santarelle sopii hyvin tää kohta. Kuinka niin? En usko humalaa. Absolutistina. Mikä se marskeriryppä oli? Tule tänne, rakas. Kemian ja fysiikan luokat, kun tässä kyseessä, niin selvästi on näitä kaikenlaisia hienoja testijuttuja. Keskittupaa taas mainostakseni, niin se oikein tarkkaan kuvasi näitä sähköjohtoja täällä. Kattokaahan tossakin. Jumaliste. Lähtee tosta. Piu, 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 piu. Menee tonne, tonne. Tonne, tonne. Menee tonne. Laskee tonne. Ja päättyy tohon. Hyvä VGA-ta olisi olevinnaan siinä. Kyllähän se sieltä irti lähtö, niin lähtö kyllä kohta lamppukin. Että... Oi, oi. Anaa saatana oli täällä. Autiokoulu. Nikö. Twerk your ass. Keltainen pylly. Mikä? Yellow pylly. Yellow pylly. Mikä on keltainen pylly? Näin jätämme mustanaamion leimamme tänne. Hyvän merkin jätämme. Niin, se yksi aina. Valloitettu. Iipi on valloittanut tämän alueen. Ilma on kylmää täällä. Hengitys höyrystyy. Oli se musiikin luokka. Vetäköhän meille rumpusoolo siitä. Here without you. Meillä vaan laulettiin jotain baarella virran. Noita rumpu. Varo lasisirpaleet. Ei haittaa, taika suojaa sinua. Minulla on traumoja musiikkiluokista. Meillähän oli se aika, jolloin tätä piti laulaa luokankin eessä. Sitten kun ei osaa laulaa. Joni on gay. Joni löytää tiensä joka paikkaan. Taas on Defner käynyt täällä. Joni! Olit Filmikylässä. Filmikylässäkin. Ja ne tietää sinusta siellä. We know about you. Uskonnon luokka, oisko? Kyllä. Puhutaanko Jeesuksesta? Hartaana pyhän edessä olemme nytten. Erilaisia Jeesuksia. Miksi tuolla on tuo yksi Bud Spencerin näköinen äijä? Se on Jeesus. Hei mitä? Petrikin on siellä. Petri Vävö.
Jonna on täällä taas. Jonna. Huonot näppäimet ollut. IT on saanut riittää. Joystick. Mä tahtoon veivaa pihaa, mä tahtoon veivaa! Mä tahtoon veivaa veivaa! Tästä pääsis sitten katolle hyppimään, mutta siellä me vasta ollaankin maalitauluna. Kaikki näkyy meidät. Ja liukasta vielä, niin sitten ollaan tuolla koulun pihalla. Assassinating! Tuossa on viemäri. Sille on kaadettu vahvasti denaturoin tuo etanolia. Eli kaikki myrkkyliemet, mitä täällä on ollut varastossa, niin kaadettu vaan viemäristä alas. Joo, oh. Hyvä meininki. Maailmanlopun meininki on ollut täällä ihan ilmiselvästi. Täällä tulee jo eristysvillatti ulos seinistä ja katosta. Täällä on taas töpö. Tosi tätä, että täällä on laite. Täällä on ilmastointilaitteet, hirmuset putket. Ilman suodattimet, poisto ilman putki. LVI-laitteita. Laita vitja itse. Ai. Nyt on paha paikka. Elikkä ollaan koulun ylisille. Täällä olisi ampiaisille ihanteelliset paikat taas. Ei kyllä törmännyt vielä yhtään. Tossa täällä on kaikki ikkunat kiinni. Ai jaha, taas tota reitti ulos. No, mene sinne. Ui, äsken oltiin tuolla. Pistetään tämäkin luukku kiinni, ettei kukaan jää. Haluut kahto? Miksi haluut kahto? Sinne mien alue. Me tykkään näistä korkeista paikoista niin paljon. Se on joku kumma siinä, että semmonen kirjojen haju, niin se pistää paskattamaan. Kirjojen haju paskat. Niin, siis semmonen vanhojen kirjojen haju. No kun sä alkaa taas C-korttiin, on niitä akuankoja, niin sä oot tullut paskalla. Siitäkö se iskostuminen nyt sitten? On se joku todistettu juttukin, että tietyt hajut herättää tota haluja käydä asioilla. Ai vitja, kun on ahasta. Oh my god, ja tämä vaan jatkuu ja jatkuu. En sano, että tämä paikka pitkästyttäis, mutta... Miten niin? Mehän ollaan opintiellä. Sehän on muutenkin ihan helvetin pitkä. Todellakin. Ja nyt varsinkaan, kun ei oo ketään muita taunoja täällä häirittämässä sitä oppimista, niin vielä parempi. Valohälyttimet piippaa täällä viimeisiä. Kukaan ei niitä tule täällä vaihtamaan. Täällä on tosi rakkautta täällä seinillä. Kokkelipiimä onko siellä? Lattiat täynnä kokkelipiimää. Niinhän tuota vähän jauhoja on tänne lennelle. Jauhot pöllytelty pitkin pitäjiä. Ha, Iiro ilmestyy taas työllä. Kävin toiletissa. Siellä kävit siellä. Terveydenhoitajan vessassa kävit asioimassa. Se neljä taas näin emäksi ne tuoksuu. Hyi! Tuoko lähtee sinusta? No kyllä. Täällä on tämmönen terähtänyt eläin. Kattoo hyvin viekkaasti meitä päin. Sen perää, persereikä on revennyt. Mitä? Täällä on tämmönen eläin, jolta on persen revennyt. Tässä on ollut tietysti nämä vitriinit, missä on ollut hienoa taidetta. Kuten tuossakin näkyy tuo hieno, mutta... Liekkö täällä on ollut semmonen luomismyrsky? Luova myrsky, kun opiskelijat ovat päässeet. No vaan sanoit, että yhden päivän saatte olla ittenne herroja ja tämä oli tulos. Niin. Tämä on sitä vapaata opetusta. Sosialismia. Lisää näitä ankeita tiloja. Koulurakennukset tehdään aina niin steriilejä ja ankean oloisia. Tai ainakin ennen tehtiin. Rasisti, nyt on kyllä uunais. Oho, nyt löydettiin tänne auditorion puolelle. Aha, Iiro ottaa nokoset siellä. Auditorio on juuri sitä varten tehty paikka, että siellä voi vähän ottaa ettonet. Aha, Santeri pääsi näyttelijäksi lavalle elementtinsä. Mm. Ah, tehdään sinusta prinsessa, kun sinä oot jo tommonen lappalainen. Lapin prinsessa. Eikö mikä se Lapin noja? Princess Queen of Here.
Näyttäisi siltä, että tänne on tultu mopedeilla vähän revittelemään ilmeisesti. Renkaan jälkiä on täällä lattiassa. Niinhän me taisin noista karjalaisista vai mistä liian lukee, että täällä on mahdollisesti käyty vähän ajelemassa täällä sisätiloissakin. Sisällä? Niin. Tuossa on kato renkaan jäljet tuolla lattiassa. No niin. No, tässähän näkyy olevan selkeästi edessä. Välillä aikaa edellä, välillä jäljessä. Eli loppujen lopuksi suht nykyajassa. Lennonjohto, kuuleeko Iiro Heikkinen? Minä olen aina halunnut tehdä tätä. Mitäkäs sitä nyt tehdään, kun lentokoneekin krässähdytään? Kokeillaanko laivalla?